biisaajamme akustisella kitaralla siellä talolla rämpytettiin meidän biisejä. Jostain syystä se takahuone ei ollut niin kuin vapaana, vaan me oltiin sellaisessa astiakaapissa. Sieltä tuli väliin joku sellainen kiukkusen näköinen tarjoilija hakemaan niitä astioita. Ja mä muistan sitä lämmöllä, koska se keikka oli ihana ja itse asiassa siinä astiakaapissakin oli ihan hyvä olla. Ja sit joskus ihmiset kysyy multa, että sinäkin oot tehnyt noita keikkoja niin pitkään, niin miten sä jaksat tehdä? Astiakaapissa joutuu olemaan ja sen jälkeen on hirveästi oltu. Niin sit mä katson näitä ihmisiä, kuin he olisivat hullu ja nyt on hankalaa, koska esimerkiksi mun äiti välillä kysyi, että mä katsoin mun äitiä sinne, kun hän olisi hullu. Hän ei todellakaan ole erittäin viehättävä ja fikso tyyppi. Mä katsoin sitä silleen, että oot sä hullu. Nimittäin se, että mä oon täällä ja silloin astiakaappikeikallakin oltiin siellä yleisön edessä, niin siinä, että mä oon täällä ja te ootte siinä ja te kuuntelette näitä mun kappaleita ja te laulatte niitä mukana, niin mulla on sellainen olo, että te ymmärrätte mua. Aina! Se on ihmiselle jotenkin kaikista tärkein tunne, että joku muu ihminen ymmärtää sitä. Jos ei sitä jaksa, niin sitten ei jaksa kyllä niin kuin mitään, herra Jumala. Mutta just tämän takia mä toivoisin, että te tajutte myös, että se menee myös toisinpäin. Että myös mä ymmärrän teitä. Kun mä katson teidän silmiä ja teidän katseita, niin se on itsestään selvää, että se on semmoinen... Mä tajun tosi hyvin, mitä te ajattelette ja mitä teidän mielestä liikkuu ja mitkä teidän surut ja toiveet on. En tietenkään täysin konkreettisesti, ei tarvitse pelätä mind reader. Mutta mä ymmärrän teitä. Samalla tavalla kuin te ymmärrätte mua ja me ymmärrätään toisiamme ihmisinä. Ja siinä on jotain ihan todella kaunista, että me kokoonnutaan tänne. Ja sen takia mä tiedän sen, miltä ihmisistä tuntuu ja me ymmärretään toisiamme, niin mä tiedän, että teillä on se sama niin kuin mullakin ja kaikilla ihmisillä, niin kuin missä tässä biisissä lauletaan. Että on usein semmoinen olo, että ei niin kuin riitä. Että jos... Joku asia elämässä on niin kuin hyvin, on saanut sen järjestykseen, niin ihan varmasti jostain toisesta paikasta lipsuu ja pahasti. Ja sen takia elämässä tulee usein sellaisia tilanteita, jos miettii, että onko mä nyt tarpeeksi hyvä vanhempi tai lapsi tai sisarus tai puoliso tai mun harrastusryhmän jäsen tai osaanko mä tehdä töissä niin kuin mitään, onko mitään tekoa siellä. Eikö me taas kaiken jotenkin tyhmästi ja huonosti? Nämä kaikki tällaiset asiat, jos me voidaan niin kuin tavallaan laskea niitä pisteitä, niin on kaikkia asioita. Koska se on inhimillistä. Se on silti hirveän rasittavaa, vaikka se on inhimillistä. Sitä ei voi lopettaa tosta vaan. Mutta sen takia se on ehkä just sitä, mitä mä sanon tässä alussa teille, että toivoisin, että voisitte tänään olla vapaita. Että me voitaisiin kaikki tänään olla vapaita, koska sitten huomenna taas ja ennen aamulla sitten me ei enää olla. Mutta nyt täällä me ollaan hetkellisesti vapaita.